Viikon suurin puheenaihe on tietenkin ollut maanantaina alkaneet lakot, ja uutiset on ollut aika hurjaa luettavaa. Siis on kerrottu, että AKT:n lakko sulkee satamat, rautateiden tavaraliikenne on pysähtynyt, ja kaiken lisäksi keskiviikkona kerrottiin vielä, että nyt lakkoon ilmoittautuivat optikotkin. Mun on tietenkin ihanan sympaattista, että ensin raavaat ahtajat pistää Suomen täysin kiinni, ja sit nään tarkastajat innostuisivat. Me myös! Yksikään suomalainen ei saa 2 viikkoa rillejä! Itse asiassa optiko on lakossa vaan 2 päivää. Siis maaliskuun 21. ja 2. päivä. Eli optikot on ollut silleen, että 2 päivää. All in. Mites nyt suu pannaan, Petteri Orpo? Hähähä. Olisit käynyt Specsaversillä. Ja Orpo on silleen, että okei. Mä tuun sit 23. päivä. Ja optikot on silleen, njää. Mut siis... Tilannehan on oikeasti todella juntturassa, ja sen tietää siitä, että demareista A-studioon lähetetään niiden ykkösnyrkki, porilainen kansanedustaja ja Sanna Marinin stuntnainen Krista Kiuru. Ja toinen asia, josta tietää, että kotimaan politiikassa on tosi kyseessä, on se, että poliitikot alkaa käyttää maaseutuvertauksia. Me emme kaipaa tämän hallituksen yritystä päästä piika- ja renkiyhteiskuntaa takaisin, jossa työnantaja määrittelee työolosuhteet ja palkat. Piika- ja renkiyhteiskunta. Siis onneksi hallitus ei ole ehdottanut vapun muuttamista työpäiväksi, koska demarit olisi muuten ruvennut puhumaan maaorjuudesta. Sitä paitsi ei me enää käytetä sellaisia sanoja kuin piika tai renki, vaan niin kuin voltkuski ja lähihoitaja. Siis, okei, mutta jos demarit käyttää tällaisia maaseutuvertauksia, niin mua pelottaa kyllä kuulla, että minkälaisia kielikuvia keskustapuolue käyttää. Tämä hallitus on tässä nyt ikään kuin aloittanut pärekaton kulotukseen. Jos joku on joskus kulottanut pärekattoon, niin tietää, että se on aika tarkkaa hommaa. Ja nyt näyttää siltä, että koko talo on tulessa. Voi hyvä luoja! Pärekaton kulotus! Siis kepun Petri Honkonen veti tuossa semmoista agraarijargonia, että tuli vähän navetan haju sieraimiin. Tosin mä en ole koskaan ollut kepulaisissa pihatalkoissa, että tollaista siellä varmaan on. Kulotetaan pärekattoa ja emännät kirnuaa saunapiimät iltaan varten. En tiedä. Siis olis nyt käyttänyt jotain tuoreempaa kepulaisvertausta. Niin kuin esimerkiksi se on tarkkaa hommaa kuin WhatsAppin käyttäminen kännissä, sanoi ministeri. Siis, mut nyt riittää maatalouskielikuvat, koska tämähän on oikeasti tärkeä asia. Tämä on tärkeä asia. Siis tässä kaikessa on kyse siitä, että lakoilla vastustetaan hallituksen ajamaa työmarkkinauudistusta ja palkansaajien etuja koskevia leikkauksia. Lisäksi AY-liikkeestähän on syytelty, että hallitus on hallitusohjelmaa tehdessään kuunnellut ainoastaan elinkeinoelämää ja ajaa työnantajien toivomaa politiikkaa. No tietenkin AY-liike väittää näin. Se on niiden duuni. Mutta itse asiassa tätä mieltä on myös moni puolueeton taho. Esimerkiksi Hesarin analyysissä todettiin, että Orpon hallituksen ohjelmasta löytyvät kutakuinkin kaikki työnantajien toiveet. Ja sama on sanottu jopa elinkeinoelämän riveistä. Esimerkiksi kun EK:n hallituksen puheenjohtajalta Harri Brumanilta kysyttiin syksyllä arviota hallitusohjelmasta, häneltä lipsahti, että hän löytää siitä vain yhden kauneusvirheen. Ja ehkä suorin muotoilu löytyy Iltalehden tiistain pääkirjoituksesta. Hallitusohjelma on kuin Elinkeinoelämän keskusliiton ja Suomen yrittäjien märkä uni. Siis onko jonkun märkä uni tommonen, että en minä halua nähdä mitään Jennifer Anistonia, minä haluan nähdä, miten paikallista sopimista laajennetaan. Siis mitä siellä EK:n toimistolla öisin oikein tehdään? Höllennetään yleissitovuutta niin, että tessit heiluu. Siis, elinkeinoelämähän on saanut tavoitteensa läpi hallitusohjelmaa ja myös ihan kirjaimellisesti. Nimittäin kun Yle Uutiset teki kesällä hallitusohjelmasta ja etujärjestöjen teksteistä tietokoneanalyysin, niin paljastui, että esimerkiksi elinkeinoelämän paikallista sopimista käsittelevää tavoitetekstiä päätyi käytännössä sellaisenaan hallitusohjelmaan. Katsokaa, tämä on mahtava. Vasemmalla on elinkeinoelämän tavoite, että paikallinen sopiminen on mahdollista yrityksissä, riippumatta siitä, kuuluuko yritys työnantajaliittoon tai millainen työntekijöiden edustusjärjestelmä yrityksessä on. Ja tuossa oikealla on hallitusohjelma, josta toi rimpsu löytyy sanasta sanaan. Eli ei ihme, että se EK:n Harri Brumman piti hallitusohjelmaa melkein virheettömän kauniina. Kuka nyt ei rakastaisi omaa lastaan? Ja come on, hallitus. Nykyään 3-luokkalainenkin tajuaa muuttaa vähän sanoja Wikipedia-artikkelista, ettei ne jää kiinni heti opettajalle. No mut eduskunnassa tämän Ylen tekemän tekstivertailun oli ilmeisesti bongannut myös demareiden Krista Kiuru.
Nyt ollaan tilanteessa, jossa te otitte suoraan elinkeinoelämän loppareilta vastaan kirjoitusvirheineen päivineen listan, jota te ajatte täällä kuin härkää sarvista. Härkä? Ei taas maatalousvertauksia! Siis ajaa kuin härkää sarvista. Siis tossa ei ole edes mitään järkeä. Mikä ihmeen sanontojen satunnaisgeneraattori toi Krista Kiuru oikein on? Se on ottaa härkää sarvista tai ajaa käärmettä pyssyyn. Eli jos Kristan mielestä hallitus nyt ajaa härkää sarvista, niin haluaako se sanoa myös, että työntekijäpuoli ottaa tässä nyt hallitukselta niin sanotusti käärmettä pyssyyn? En tiedä. En tiedä. Siis en tiedä. Kukaan ei tiedä, mutta nyt meni kyllä Kristalla ihan kuu Kiurusta metsään. Eli Kiuru sanoi siis, että hallitus olisi ottanut elinkeinoelämän tavoitteita hallitusohjelmaan kirjoitusvirheineen päivineen. Ja keskiviikkona tähän kritiikkiin joutui A-studiossa vastaamaan perussuomalaisten elinkeinoministeri ja sivutoiminen vatsastapuhujan nukke Ville Rydman, joka oli selvästi valmistautunut hyvin ja miettinyt itselleen ovelan väistöliikkeen. Viimeisin väite oli se, että hallitus olisi kopioinut ohjelmansa suoraan elinkeinoelämän vaatimuksista. No siinä tapauksessa hallituksen esimerkiksi maahanmuuttopolitiikkaa koskeva osio hallitusohjelmassa olisi varmasti kovinkin erilainen. Siis hetkinen, Ville. Kun teitä syytetään elinkeinoelämän työmarkkinapolitiikan kopioimisesta, sun puolustus on, että no maahanmuuttopolitiikkaa ei ole kopioitu. Toi on huonoin puolustus ikinä. Ville ja Riikka, kopioitteko te kaikki koevastaukset Häkämiehen Jyriltä? Ei kopioitu kaikkia vastauksia. Kaikki rasistiset jutut kirjoitettiin ihan itse. Mutta loppujen lopuksi, hallituksen puolesta täytyy kyllä sanoa, että se Kiurun väite, että hallitus otti tekstiä ohjelmaansa kirjoitusvirheineen kaikkineen, se on kyllä aikamoista liioittelua. Nimittäin, jos esimerkiksi otetaan se äskeinen tekstinpätkä, niin siinä elinkeinoelämän tavoitepaperissahan lukee, riippumatta siitä, kuuluuko yritys työnantajaliittoon, pilkku tai millainen työntekijöiden edustusjärjestelmä yrityksessä on. Mutta hallituksen ohjelmassa sama asia oli kirjoitettu, riippumatta siitä, kuuluuko yritys työnantajaliittoon, ei pilkkua tai millainen työntekijöiden edustusjärjestelmä yrityksessä on. Eli ei sitä ole virheineen kaikkineen kopioit, että on siellä pilkkuvirheitä korjattu, että kyllä siellä hallituksessa on ihan omia aivoja käytetty, kyllä.